Miten Tomi Lämsä, otetaan löysät pois, että saadaan vähän peliotetta tähän. Mikä sun suhde on urheilukalenteriin, sun siihen ikiomaan urheilukalenteriin? No joo, kyllähän se oma urheilukalenteri aika lailla kiteytyy tuohon jääkiekkoon ja, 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 voi sanoa, että oma kalenteri, viimeiset vi viisi vuotta, niin se oli kesäkuun loppu ja lennonvaraus ja heinäkuun alusta lento, lento ufaa keskelle Venäjää Uralin, Uralin kupeille ja siitä lähti kalenterikäyntiin ja koko voi sanoa, että oma elämä ja perheelämä kyllä kiteytyy kiteyty sen ympärille, että et et. kalenteri on kyllä, voi sanoa, että 100 prosenttia urheilukalenteri. No miten sitten semmoinen yleisempi kalenteriajatus, se liittyy, että nythän Futiksen MM-kisoja pelataan vähän niin kuin väärään aikaan. Nuortelle jo edelliset MM-kisat olivat elokuussa. Minua se pikkusen häiritsi. Tämä, että se yleinen kalenteri on nyrjähtänyt. Miten sen koet? No joo, itsellä oli kyllä, kyllä niin kuin kova odotus, kun lähdin sinne, että olen aina pitänyt 20. kisoja huippuurheilutapahtumana ennen kaikkea. Ja, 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 Mutta että kyllähän se kalenteri löi vasten siellä, että tyhjät katsomot ja se, se tuntui kyllä, kyllä oudolla. Ja onneksi sitten finaaliin tuli oikeasti urheilutapahtuman tuntua ja näin, mutta että tapaa, kun siihen niin oppia, Tietyllä, takia, tietyllä tapaa näkee, että asiat tapahtuu tiettyihin aikoihin, niitä odottaa ja sitten kun se rytmi heilahtaa toiseen, niin ei siihen ihan helposti pääse kiinni. Jotenkin näin minäkin mielen, mitä on urheilukalenteri ja sen takia ollaan nyt tässä urheilukalenterissa. No nuorten MM-kisat pelataan Kanadassa, Halifaxissa ja Monktonissa 26.12.–5.1.2023. Sun pesti nuorten se julistettiin viime kesäkuussa, eikö se niin ollut? Mitä kaikkea sä oot sen jälkeen tehnyt? Mi mi mikä on se prosessi ollut sieltä tähän päivään mennessä? No siinä on oikeastaan ollut, ollut ehkä, ehkä, kolme isoa iso juttua. Et, ensimmäisenä tietysti, tietysti vuosien jälkeen niin tähän, tähän taas niin kotimaan jääkiekkoon sisään päässyt, että, et, et, olin Edmontonissa matkassa katsomassa kolme viikkoa siellä – 20 pelejä. Sitten oli jo, oli jo Rovaniemen reissun itse ja Tsekin reissu ja, ja määrän liikapelejä, niin siis A-pelejä. Niin, kuin tämmönen, niin kuin taas, taas, tähän niin jääkiekkoon ja pelin tutustuminen täällä. Se oli oikeastaan ensimmäinen, sitten toinen pelaajiin tutustuminen. Eli siis kauhean määrän niin pyrkinyt kaivaa dataa ikäluokista 2003, 2004, 2005. Se on ollut niin kuin toinen semmoinen iso juttu. Ja sitten kolmas, mikä liittyy tähän, Päävalmentajan työhön niin osana tätä urheilujohtajatiimiä Jalosen Juka ja Oikarisen kimon kanssa. Siihen liittyy, liittyy erinäköisiä työnkuvia, niin myös näiden, näiden hoitaminen. Mutta kyllä rehellisyyden nimiin niin kyllä tämä, niin tämä aikaikkuna on niin, niin, niin pieni, että kyllä kaikki energia menee tällä hetkellä 20. projektirakentamiseen. No mä otan tuosta kiinni, kun sulla on livahti tuossa myös, että olet katsonut myös Ainoreiden SM-liikaa, SM-sarjaa, niin – Joukkuetta on kasantunut nämä nuoret leijonat lähinnä liikapelaajista tässä viime vuosina. Siinä on ollut se tietty vahvuus Suomella. Miten nyt näyttäisi, että tämä joukkue kasaantuu? Tuleeko yhtään yli ohi SM-liikan pelaajia sinun ryhmääsi? Mille näyttää? No, Toki tämä... ei, ei tarvitse mennä vielä siihen, että kukaan voi joutua päättelemään, että onko koneessa vai ei, mutta... No kyllä tällä hetkellä on, on niin, puhutaan niin sanotusta isosta listasta, josta, josta viime kädessä sitten valinnat tehdään, mutta, mutta, listalla on myös, myös pelaajia, jotka on, on tota, pelannut pääsääntöisesti Anorten sm no se on. Miten sä koet tällä hetkellä, mitkä on rakenteleva olevan joukkueesi vahvuudet? No, uskon, että, että, että meidän vahvuus on semmoinen, on tietyllä että tämä Suomi kiekko työntää ja niin antaa, antaa erityylisiä pelaajia erilaisiin rooleja Ja mä uskon, että me pystytään roolittamaan joukkueen joukkue paremmin kuin moni muu. Jos jos mietitään pohjoisamerikkalaisia, niin sieltä tulee hyvin, hyvin samantyyppisiä hyökkäysliikoista pelaajia. Ja meillä taas tämä koko valmennusputki niin antaa niinku kokonaisvaltaisempia pelaajia. Ja uskon, että me pystytään rollittamaan joukkue, joukkue, erittäin hyvin ja sitä kautta myös synnyttämään roolityytyväisyyttä mikä taas sitten vaikuttaa joukkueen kohesioon ja, ja tämmöiseen yhtenäisyyteen, mikä on sitten elinehto menestyä. Ja sitten myös tämmöinen niinku mitä tämmöinen roolityytyväisyys, hyvä roolittaminen, niin ihan puhas jaksaminen. Tämmöinen tullaan niin turnaustapahtumaan, että tärkeimmät pelit pelataan siellä turnauksen toisessa päädyssä ja silloin pitää olla paraimmillaan. Niin mä näen, että tämä roolitus tulee olemaan meidän vahvuus. Liittyen tähän roolittamiseen, mä oon seurannut tässä jo useita vuosia sitä, että eri kausina on ollut tunkua eri rooleihin enemmän myös eri pelipaikoilla. Joskus on ollut useampi maalivahtimista valinta, valita. Joskus on pakeista ylitarjontaa, joskus on puutetta, sama laita hyökkää Miten nyt? Minne on tunkua eniten? No joo, kyllä, kyllä oikeastaan tällä hetkellä se tunku, tunku tulee tuonne laita Että, et, et, meillä on paljon, paljon tota, oikea käsi alhaalla pelaavia, pelaavia, pelaajia ja, ja, ja sitten taas mainitsin tuon roolittamisen, niin niin tota, siellä joudutaan tekemään kyllä niinku, niinku tota, paljon työtä sen eteen, että saadaan parhaat pelaajat parhaille tonteille. No miten sä ajattelet, kun mitä voisi vielä parantaa? Mitkä on sellaisia jotain uhkakuvia? Valmentaminenhan osin sitä, että vähän niin pohtii, että mikä tämän joukkueen haaste voisi olla, niin minkä nimeät haasteeksi? Nyt näin ennalta. No joo, tämä on oikeastaan vahvasti lähdettiin, lähdettiin ajamaan pelaamista sisään ja meidän, meidän ideologiaa pelata peliidentiteettiä identiteettiä ja Rovaniemen tapahtumasta. Ja siellä kolme, kolme ottelua, sitten Tsekissä kolme ottelua. Ja, ja sen, sen kokemuksen pohjalta pelaten Edmontoniin, mitä tapahtui edellisissä kisoissa, ja taas mennään, mennään Pohjois-Amerikkaan, niin me on edelleen semmoinen nuorten pelaajien kanssa, että, että, että semmoinen puhutaan tilanteen tunnistamisesta ja ennen kaikkea kontrolli alla termi kiekkovastuu. Niin se tulee olemaan varmasti semmoinen niin meidän peliä kuvaava kuvaava termiä. Ja, ja, sen kanssa, kun me päästään balanssiin, niin mä uskon, että mulla on erittäin vaikeasti voitettava joukkue. Ja, ja tota, mutta tämä on se, mikä on noussut, noussut esiin. Pelin virtaus vaihtelee ja niin sanottu momentum vaihtelee, niin niissä hetkistä, hetkissä, tunnistaa sen kiekkovastuun alla ne, ne pienet teot, mitä tapahtuu. Ja mä uskon, että se on se, se on se suurin juttu, että siinä on se mahdollisuus, mutta siinä on myös se Pieni riski. No minkä kokoisissa kaukaloissa olette noita harjoituspelejä pelanneet ja miten sä näet sen, että onko siinä ja mitä konstia siihen voi olla tavallaan valmistaa sitten, että kun mennään sinne Pohjois-Amerikkaan, että pelaajat pystyvät pelaamaan pienemmässä kaukalossa ja miten ylipäätään sinun ajattelussa, jos tähän vastaat ensin, että vaikuttaako se tähän meidän peliin ja tämmöiseen, että joudutaan... No, Kauklon koko tällä tapaa se mahdollistaa asioita, et, et, aina, aina usein kuulen sen, että se, se on niin miinusmerkkistä, että se, se, vaikeuttaa, mutta mä näen myös, että se mahdollistaa tiettyjä asioita ja pelin jatkumoita, missä, missä me taas ollaan edellä muita maita. Tota, mutta edelleen palaan tähän, tähän termiin kiekkovastuu, että silloin kun ennen kaikkea leveyssuunnassa tila aika vähenee, niin, niin, niin syöttösuunnat, haltuunottosuunnat, valmiudet niin pelata haltuunottojen jälkeen lähellä laitoja niin nousee, nousee niin uuteen arvoon ja, ja tota kysyt, että missä on harjoiteltu ja pelattu, on pelattu 28 metriä levessä. Ja. Eli siitä lähtee vielä pari metriä pois, mutta tota, niin kuin mä sanoin, että et, et, se nostaa, nostaa, tiettyjä asioita niin mun mielestä vaan, niin kuin, mitkä pitää huomioida ja, Mä en näe, että se ottaa, ottaa niin sitä, mitä nyt, mi mihin on valmistauduttu ja minkälaista peliä tullaan pelaamaan, niin mä en usko, että se ottaa sitä meiltä mitään pois. Minkälaista peliä tullaan pelaamaan? Kuvaile muutamilla sanoilla sitä, että mitä sinä haluat nähdä, että mikä on se pelitapa, mitä lähdet haluamaan sinne ja toivomaan ja valmentamaan. No oikeastaan tämä on, tämä on mielenkiintoinen juttu. ja Tämän kanssa on itse ja valmennustiimin kanssa tehnyt, tehnyt todella paljon töitä. ja ja tota, jos lähden, lähden ihan aavistusta taaksepäin ja oma kokemus niin kuin, ensin KHL-maailmasta se, että tutkin tosi tarkkaa, mitä voittava jääkiekko on siinä liigassa. Ihan tilastoista, ihan pelaajatyypeistä, niin kuin, kokoonpanoista tultiin niin kuin, maalimääriin, erikoistilanne määriin, tämmöisiin hyökkäysalueen hyökkäyspeleihin, viivan ylityksiin, minkälaisiin keinoin kamppailu, pelaaminen, niin todella paljon niin kuin, kulmia. Niin kuin siihen, siihen ja, ja varsinkin toisena vuonna sitten siellä niin saatiin näitä asioita jo esiin ja, ja tota, no sitten oma kokemus 18 kevään kisat, missä menee 18 niin kuin maailmanmestaruuskisoissa, mikä on pelin vaade taktisesti yksilötasolla. No sitten Edmontoni, siellä kävin katsomassa kaikkien maiden pelejä, niin kuin ison määrän pelejä mietin ja koko aika kysymys oli itsellä se, että missä me voidaan olla maailman paras missä me tehdään ero muihin? Että Kanada kamppailee, Kanada luistelee. USA on todella kiekkotaitava, niin tämmöinen nopeustaitavuus aivan huikea. Ruotsilla on omia vahvuuksia. Missä Suomi voi olla maailman paras? Missä? Ja tämä oli se juttu, mistä tämä meidän pelijuttu Joo. lähti tulemaan. Ensimmäinen se on, että me voidaan pelata kiekolla niin maailman parasta jääkiekkoa. Eli terminologian alla kiekkokontrolli, niin siellä on vaihtaminen kiekolla – siellä on palautukset kiekolla, ää, siellä on hyökkäysalue, hyökkäyspelaaminen kiekolla ja näihin vaihtamisiin ja palautuksiin niin tämmöinen tämmöisen terminalla kuin vastustajan juoksuttaminen, väsyttäminen. Ja, ja sitten tällainen niin kuin, niin kuin siihen liittyvä suorahyökkäyspelaaminen. Ja, ja niin omalla, omalla hyökkäyspelaamisella me pystytään syömään vastustajan näiden niin huippumaiden tätä coast-to-coast-lätkää pois. Ja, ja me niin omalla hyökkäämisellä väsytetään kaveria ja tietyllä sekunttimäärillä pysymällä kiekossa oikeassa hetkissä me syödään tehoa yli 50 prosenttia hyökkäyksistä. Ja sitten tietysti kun tulee vaikeuksia, niin sinun se on vain rohkaista eikä luopua näistä Kyllä. periaatteista. juuri näin. Ja vahvistaa, vahvistaa niitä. Eli tämmöinen niin kiekolla pelaaminen, siinä voidaan tehdä ero. Huippumaatkaan eivät vaihda kiekolaa. Edelleen heitetään kiekkoa pois. Luovutaan turhaa, niin sanotusti turhaa ja annetaan niin kuin niin kuin hyökkäysvuoroa toiselle. Siinä voidaan olla paras. Ja sitten toinen niin kuin hyvin kuvaava 20. kisatapahtuma, mistä ihmiset puhuu, että maailman parasta jääkiekkoa ja viihdyttävintä jääkiekkoa, niin liittyy siihen, että Hyökätään raikkaasti, mutta vastuu niin kuin, hyökkäyksen päättämisestä on hyvin alhainen. Eli tietyllä tapaa te menette ehkä vähän pilaamaan ne bileet sinne, no, missä tuota, no, niin, että se menisi ihan niin kuin, coast to coast. Tämä saa, no, jos se niin kansankielellä sanoo kansankielellä sinne. Että, niin. Vähän pyritään niin kuin, rikkomaan sitä rytmiä ja hallitsemaan pelin virtausta tietyillä pelin ratkaisevilla vaiheilla. Ja, ja tähän toinen on niin transition game, suunnanmuutosjuttu. Vanha termi, mutta ennen kaikkea hyökkäyksestä puolustamiseen. Ne hetket jos me pystytään pakottaa, kun me pystytään pakottaa vastusta ja aloittamaan hyökkäykset viisikon ulkopuolelta, meidän hyökkäyksen jatkumona tapahtuvat puolustukset, niin, niin muiden maiden niin viisikko pelaamisen taso niissä hetkissä niin ei vakuuttanut tämä kokemus, mitä on nyt tutkinut ja on löytänyt, että tässä on se keino tehdä 5 niin pelistä niin meille suotusaa. Ja sitten vielä tämä klassinen viimeinen erikoistilanne pela tilanteet. Joo. Eli siinä, siinä tavoite, että Suomi on maailman paras. Että sieltä löytyy se H3 puolustuspeli valmiudessa sitten, kun kiekko itse menetetään. No, kun sinulla tuossa vilahtelee mahdollisuus olla paras, niin tämä liittyy siihen, että miten asetetaan tavoite tälle joukkueelle. Otatko sinä siinä, määrätkö sinä sen, ottaako liitto siihen kantaa vai keskusteletteko te pelaajien kanssa? Tämä on tota, tässä on ollut itsellä monenlaisia niin matkan varrella tapoja toimia ja otettu pelaajia ja otettu valmennukselta ja asetettu jotain. Ja, mutta tämän, tämän tarinan osalta niin tavoitteet on rakennettu toimintaan ja, ja, ja peliin ja, ja suoritukseen. Eli tavoitteet on rakennettu tarinan sisään ja, ja, ja tarina on lähtenyt siitä liikkeelle, että... Et, et, me puhuttiin Rovaniemellä tiettyjä asioita ja tämän jälkiä ja, tämmöistä niinku pelaajana itsensä niinku esituomista halu olla mukana ja se kulki siihen, että me tultiin tsekkeihin ja meillä oli, oli maailman paras joukkuepelaaja. Ja me pilkottiin sitä, mitä se tarkoittaa ja nyt kun me lähdetään Moncton Halifax-osastolle, niin, niin, meillä on kasattu joukkue, maailman paras joukkue, maailman parhaista joukkuepelaajista. Ja nämä pelin kolme osa-aluetta, kiekkokontrolli, nopeus, erikoistilanteet, me halutaan olla niissä maailman paras. Ja jos me ollaan niissä maailman paras, me todennäköisesti ollaan finaalijoukkue. Ja se on rakennettu se tavoite tähän sisään. Me ollaan maailman, meillä on maailman parhaat urheilijat. Eli me pidetään jokaisella urheilijan vastuu pitää itsestään huolta. tähän asiat niin, että voi mennä peiliin ja sanoa, että mä oon pannut kaikkeni likoon. Ja että uskotaan siihen, että meillä on maailman parhaat ihmiset sillä Eli se tavoite tulee tässä maailman parasta. Me maailman, maailmanmestaruuskisoihin. Me halutaan olla maailman paras. Olen Tämä kyllä, on se tarina. Olen kyllä sillä kannalla, että noin se kannattaa että Ei sen sijaan, että ensin puhuu sijoista, vaan siitä toiminnasta ja näin. No vielä viimeinen kysymys tähän ja sitten ohjelman lopuksi. Ja tietysti toivotan teille matkaan sinne Onne- ja MM-kisoihin. Mutta mikä sinulla on, Tomi Lämsen, tällä hetkellä semmoinen valmentajan tuntu? Et mikä teidän semmoinen sauma on? koska... Onko sinulla tällä hetkellä sellainen rohkea fiilis, kun olet nyt tullut sinne sisään? Et kovin monta kuukautta vielä ole ollut. No oikein hyvä fiilis ja, ja toi on niin kuin se, mikä sen ehkä sen fiiliksen on tuonut, niin, niin, niin tämä, nämä pelaajat, niin kuin nykypäivän pelaajat, tuossa niin kuin puhutaan ikäluokat 2003-2005 haarukkaa, niin, niin, kyllä pojat on, nuoret herrat on valveutuneita ja heitä on hyvin valmennettu, siellä on niinku olemassa peruspalikat palikat, ja se semmoinen, että kun tuo asioita pöytään, niin kyky oppia, halu, halu oppia, halu olla niinku mukana, niin onhan tämä niinku kiitollinen tehtävä. Ei tässä tarvitse ketään kysellä, että ei viittitsä tai yrittäisikö tai se silmän kiilu ja kirkkaus, niin, niin, niin tota, se on niinku huippuluokkaa. Ja sitten se, että kyllä niinku suomalainen pelaaja, niin kyllä seuratoiminta, maajoukkue toiminta, niin tekee kyllä hyvää työtä, että taktisesti valveutuneita pelaajia on Suomen, Suomen kärki tällä hetkellä, että, että, heidän kanssa on kyllä niin kuin hieno, hieno tehdä töitä, niin tämä antaa semmoisen uskon siihen, että se joukkue pelaminen on mahdollista kuljettaa paremmalle tasolle kuin muut Tulkitsenko oikein, että sinulla ei ole semmoinen olokuva, että nyt palannut Suomeen ja valmentamaan suomalaiset joku, että sinä et ole yksin. Tavallaan tuot tuossa hyvin esiin näitä pikkupalasia, että seurassa tehdään näin ja näin, ja he ovat hyvin valmennettuja näin, että sinä olet vain yksi palanen tätä osaa. Onko Palan, tämä tulkinta, oikea tulkinta? Juuri näin ja yksi palanen ja, ja tavallaan sinänsä koen tämän nimenomaan tämän palasen niin kunniana, koska tähän saa kerätä, kerätä niitä, niitä pelaajia, joita itse katsoo, että tämä, tämä matka tarvii ja tarina tarvii ja, ja toi, että tulin Suomeen, niin kyllähän se on se, että, että niin kuin sanotaan, että välillä pitää mennä, mennä kauas, että näkee lähelle. Niin, niin kyllä se, että ei edes tajunnut sitä tämän suomalaisen jääkiekon yhteisöllisyyttä ja sitä voimaa. Että tässäkin roolissa, kun soittaa valmentajille, pelaajille, menee käymään seurassa, niin se, se tunne siitä, että on aidosti oikeasti tervetullut, se on mahtava tunne. Kun ajatellaan, että edellinen organisaatioissa tein Venäjällä töitä, niin toinen valmentaja sanoi, että älä vaan kerro noita kaikkia tälle johdolle, koska, koska – he saattaa kertoa se jollekin muulle. Älä kerro, ennen kuin sulla on uusi sopimus. Salailua ja tämmönen. Salailua, niin. peittelyä, että Joo. vaan se on tässä Joo. nyt meidän pienessä piirissä, niin, niin onhan se siis se, puhutaan, että ero on aikamoinen. No aloitetaan tässä ohjelmassa nyt vähän niin kuin toinen erä. Ja jos sulle sopii, niin mennään vähän enemmän kohti sitä sun omaa valmentajuutta. <coughs> ja siihen varmasti liittyy tämä, että sinä olet valmentanut ennen kuin sinusta tuli jokereiden valmentaja, pelikansin valmentaja ja sitten Ufaassa teit hienoja hommia. Sinä on tullut myös juniorivalmentaja. Niin lähdetään vähän sitä kautta, mikä sinun kokemus jäi silloin muistiisi siitä juniorivalmennusajasta ja mihin on nyt tultu suomalaisessa lätkässä. onko kymmenessä vuodessa, noin kymmenessä vuodessa edistytty ja missä? Yhteisöllisyyden mainitsit, että tämä on niin yhtä perhettä. Kyllä, kyllähän Valmennus menee kovaa vauhtia eteenpäin, ja, ja, tota, ja, ja kyllähän niin kuin alemmas ja alemmas niin kuin valuu sen niin kuin oikeasti valmennusosaaminen. Et, et, kyllähän tässä niin kuin rehellisyyden nimi 2002 vuonna olin ensimmäistä kertaa apuvalmentaja, ja sieltä sitten opiskelujen myötä Pohjois-Suomessa ja näin, ja näin kuin välillä miettii taaksepäin, niin tuntuu, että pitää istua alas ja, ja niin kuin hengittää syvää, että mitäs kaikkea sitä on tullutkaan niin tehtyä Mutta mä uskon, että se oma valmentajapolku sieltä on hyvin tyylinen kuin melkein kaikilla muillakin, että sä siirrät sitä omaa kokemaas, ensi ensivaiheessa, työnnät sitä eteenpäin, ennen kuin se oma ajattelu lähtee kehittymään. ja Se lähtee askel askeleelta tietysti sitten tulemaan. Ja, ja, ja niin oikeastaan tuohon kysymykseen, että miten kehittynyt ja näin, niin, niin se on ollut niin, niin kuin, tavallaan, pientä se oma puuhailu siellä 2000-luvun puolivälissä ja siitä, kun on päässyt sitten ehkä Lahteen b ja näin, ja on ollut niin kiinni siinä omassa, suojellut sitä omaa ja tavallaan yrittänyt etsiä ja repiä tietoa, mutta halunnut kuitenkin näyttää, että mä osaan. semmoinen niin kyky, kyky niin analysoida arvioita, missä silloin on mennyt Suomi ja Kiekko junioreiden osalta, niin oma osaaminen ei ole siinä vaiheessa siihen niin riittänyt. Ja tota, nyt kun mä katson sitten, että missä nyt menee, niin kyllä mä nyt niin ilolla katon tuota valmentajien yhteistyötä. Ja, ja, ja hieno, niin kuin on silloinkin ollut jo hienoa niin seuratyötä, mutta kyllä nyt kattoo seuraa niin aivan niin kuin siellä oikeasti niin, kuin, niin kuin tota, siellä on ihmisiä, jotka välittää ja jotka osaa ja pistää niin pyöriä pyörimään. Et tota, kyllä niin jääkiekko on Suomessa niin hyvällä suunnalla – ja siellä on hyviä asioita, mutta myös on, on tietyllä lailla uhkakuvia. No sano muutamista uhkakuvista nyt sitten tähän, että mitkä sinä koet, että onko jossain asiassa menty liian pitkälle tai, tai tuota, voisin heittää, että onko, onko lajista tulossa liian kallis kaikkea harrastaa vai mitä? Kerro sinä no, no, omana no, Tämä kertaa. nyt ehkä ensimmäisenä semmoinen, mikä koskettaa varmasti ihan me, me meitä kaikkia, että, että, että maailmantilanne ja tämä niin kuin, lajin kustannukset. Ja se, on, se on valitettavaa, koska, tota, koska semmoinen niinku eriarvoistuminen, niinku, niinku, kuitenkin haluaisin itse nähdä, että urheilu, urheilun sisällä jääkiekko niinku, voisi olla kaikille mahdollinen niinku, tapa päästä liittymään niinku, yhteisöön ja toteuttamaan itseään. Tässä niinku, ihan puhutaan niinku, niinku, ihan ihmisten perusarvoista. Niin se, että jos, jos, tämmöinen rahallinen tilanne rupeaa sitä niin jarruttamaan ja eriyttämään, niin se on niin ensimmäinen niin valitettava juttu. No sitten toinen, mikä liittyy, mikä on vähän ehkä yllättänyt itseäni, tämmöinen, niin kuin, mistä paljon puhutaan ja mikä on paljon, paljon niin esillä, että lasten liikkumattomuus. Niin, niin kuin jääkiekko elää ja voi hyvin, niin kuin jos puhutaan maajoukkuetoimintaa, ihan sen maajoukkuetoiminnan kärjen takana, Tulokset on tosi kovia tällä hetkellä. a joukkue vetää huippu, huippusuoritusta, juniorimaajoukkueet pärjää. Mutta on niinku siinä mielessä huolissaan, että, että kun me katsotaan vähän, me katsotaan testituloksia, missä mennään. Me katsotaan lasten liikuntamääriä, niin se ei ole enää niin progressiivinen se polku, vaan, vaan niin tunnit ei tule täyteen lasten ja nuorten vaiheessa. Ja aikaisemmin ja aikaisemmin ää, niin tehdään lajivalintaa, tullaan vaan yhden lajin pariin ja – tietyllä tapaa eletään harha kuvitelmassa, että no, lapset harrastaa jo 12-vuotiaana kolme tai 4 kertaa viikossa. Mutta jos todella ruvetaan tutkimaan nettotunteja, niin me jäädään, niin kuin me ollaan siellä terveydelle välttämättömissä tunneissa. Ja kun puhutaan, että et, et, et mietitään ihan huippurheilua, mihin sen polun pitäisi niin kantaa ja mihin niiden lasten niinku elimistöön ja mieleen ja kaikin pitäisi niin tällä tapaa valmistautua, niin kun pitäisi olla 25 ja plus – ja se pitäisi mennä ihan lapsuudesta sinne ylös, niin tämä on se, mikä itseä niin huolettaa. Ja kun kuuntelee vanhempia ja valmentajia ja näin, niin meillä on, meillä on valtava työnsarka. Se ei vielä ole tullut, se, siellä on jo piikkejä ongelmista, mutta mä pelkään, että jos ei todella voimakkaasti niin kuin, niin kuin päästä siihen kiinni. se ei ole vain jääkiekko, vaan ihan tämä on yhteiskunnallinen juttu. Voidaanko ajatella, että tämmöisessä niin esihuippu merkityksessä tämä esihuippuru toimii myös jonkinlaisena indikaattorina mittarina siinä, että oletko havaitsevinasi tai valmentajien välissä keskustelu siinä, että tämä saattaa ja tämä liikumattomuus lapsena jopa näkyä sitten jossain c juniori ikäisessä pelaajassa ja näin, että tätäkö haet myös osin takaa? Että? Kyllä itse käyttänyt termiä taidon tarttumapinta, että, että sä lapsena, lapsena, tuolta ihan, ihan sieltä taaperovaiheesta tuonne 10, 12, vaiheeseen, niin, kun, niin sä rakennat semmoista taidon tarttumapintaa sillä monipuolisuudella, niillä tuntimäärillä. Sä rakennat sinne sitä kestävyyspohjaa ja, ja sitä hermoston kehittymistä ja näitä, ja jos ne jää tekemättä, niin sitten kun tullaan sinne U16, U18, ne taidot ei nousekaan niin korkealle, koska se pohja on liian kapea. Ja sitten vielä niin kun, ihan niin pahimmat esimerkit, niin tullaan loukkaantumisiin, elimistö ei kestä harjoittelua, sitten kun se ei kestä harjoittelua, sitten tullaan tämmöisiin niin henkisen puolen juttuihin. Tämä ei oikein kivaa, jaksanko mä? Yhteiskunta työntää kaikenlaisia vaihtoehtoja. Niin, niin se semmoinen, niin kuin, niin kuin tähän henkisen puolen juttu, että semmoinen niin kiinnittyminen ja sitoutuminen ja itsensä mittaaminen, niin mä vähän niin, kuin, niin kuin on huolissani siitä, että, että jos ei siihen kasva, ja ne tulee ensimmäisen kerran tuolla murrosien persoonan kehityksen niin kriittisimmillä hetkillä, niin helposti tulee se, että no, tämä ei ollutkaan nyt kivaa. Ja, ja, sieltä tippuu porukkaa pois just silloin, kun pitäisi alkaa niinku mittaamaan vasta sitä, että mistä se ollaan menossa. Ja tämä on niinku isossa kuvassa, mikä mua huolettaa. Joo. tämä on hienoa, että sinä puhut nyt sieltä ihan siis liikunnan asioista ja näistä. Ja sen takia sinä olet aika mielenkiintoinen jututettava. Että sulla on nämä asiat hallussa. Saat olet kulkenut sen koko polun. Toki et ole enää ainoita tämmöisiä. Että alkaa olla aika tyypillistä, että on lähtenyt niinku Antti ne on lähtenyt jostain kakkosjoukkueiden valmentamisesta ja näin sitten tehnyt. No sinulla on sitten, sinut lopulta niin kuin menit askel askeleelta sitten pelikanssia, pelikans oli jokereita, mutta sitten olet ollut peräti siellä julav, salavat jula, miten se sanotaan, salavat julajef ufassa. Ja minun papereissani sinä nousit suomalaiseksi merkkivalmentajaksi tasan sillä hetkellä – kun sait sen homman siellä toimimaan. Nimittäin voin ajatella näin, että se ei ole ihan helppoa ryhtyä apuvalmentajasta. Erkka Westerund oli tehnyt hyvää työtä. Sen. Sinä, sinä ryhdyt apuvalmentajasta päävalmentajaksi ja saat sen joukkueen menestymään. Niin nyt älä Tomi Lämsä kursaile suomalaisen tyyliin, vaan kerro, miten sinä valmensit, miten sait sen homman toimimaan siellä. Mitkä oli vastuksia, mitkä voitit siellä ja niin edelleen? No joo, tietysti kolme vuotta apuvalmentajana. Ensin suomalainen tiimi, sitten kaksi vuotta venäläinen valmennustiimi ja se oli itselle kyllä semmoista opinaikaa. Ihan kulttuurin opiskelu, kielen opiskelu, pelin opiskelu, mitä KHL-peli on. Ja sain, sain tämmöisen niinku, khl liigassa ei voi puhua niinku pehmeästä startista, mutta sain kuitenkin niinku inhimillisen mahdollisuuden lähtä lähteä tekemään päävalmentajan työtä. Ja, ja, totta kai se lähtökohta oli se, että et, et pelaistosta Tuli vahva luottamus ja sitä myötä seurajohdosta ja, ja tota, he halus muutosta sinne. He halus rupeaa tekemään asioita vähän, vähän eri lailla ja, ja tota, he näki sen mahdollisuuden, että et, et, mä olen ollut lähellä. Mä olen niin päässyt jo sisään. Mä olin tietyllä tapaa heidän silmissä lunastanut luottamuksen, että et, mä pystyn siinä hommassa toimimaan – Olin ilmoittanut heille, että tämä kiitos riittää apuvalmentajan osalta, että katsele muita juttuja ja sen jälkeen tuli, tuli alkoi tämä neuvotteluvaihe päävalmentajan hommaa ja itse koin siinä, että et, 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 nämä on näitä mahdollisuuksia, mitä harvoin, harvoin tarjotaan. Mihin ei että, voi sanoa ei. Ja mihin ei voi mm. sanoa ei ja, mm. ja, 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 tota, homma lähti niinku siitä liikkeelle ja, ja, tota, heti alku, alku oikeastaan niinku iso, iso juttu oli se, että et Venäjälle on, KHL on turha lähteä esittämään venäläistä valmentajaa. Että pitää uskaltaa mennä omilla kiloilla, omilla ajatuksilla, omilla niinku omalla persoonalla. Ja se oli niinku se ensimmäinen kulma itselle, että... Et, et Meni syteen tai saveen, niin sinä aiot olla niin. et, et, Tähän voi ottaa minkälainen venäläinen kutsi vaan niin se vetää sen paremmin, jos mä yritän matkia heitä. Et, niinku, et rohkeasti vaan, että tämä on niinku mahdollisuus, että nyt niinku tämä pitää käyttää ja... Ja se oli niin se ensimmäinen, ja sen kanssa tein tietysti töitä, että no mitkä ne jutut sitten on, millä lähdetään. No sitten tuli valmennustiimi, ja tuota, erikoinen, hyvin erikoinen niin tavallaan tapaus siihen, siihen, että Viktor Koslov, huippupelaaja, NHL sanoi 900 ottelua, ja erittäin arvostettu ihminen niin Venäjällä, ja oli Magnitokorskissa päävalmentajana ja apuvalmentajana, voittanut mestaruuden siellä, Ufassa ollut kapteeni, voittanut mestaruuden, aivan siis on ollut kunnia tavata hienoja ihmisiä, ihan ihmisiä. Ja Viktor Koslov kuuluu niinku edelleen itselle semmoisen, että, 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 nostan hänet niinku, joka kerta, kun joku kysyy, niin hieno, puhutaan ihmistä, niin sanoo, että nostan hänen nimen. Hän on vaikuttava persona. Hänen omalla karismallaan ja rauhallisuudellaan ja osaamisellaan, kuinka hän arvostaa muita. Niin mä en ollut sanaakaan häntä, hänen kanssaan koskaan jutellut ja nähnyt vaan toisessa vaihtoehdossa multa kysyttiin, kuka voisi olla apuvalmiin. Minusta Viktor Koslov. Ja näin. Ja sitten ruvettiin käymään puhelinkeskustelua. Hänellä oli neuvotteluita ää, päävalmentajan rooleihin khl ja oli muita juttuja. Ja hän kun kuuli tämän, me keskusteltiin, hän sanoi, hän haluaa tulla. Hän haluaa tulla oppimaan toisenlaista jääkekkoa. Hänellä on aina ollut visio, mitä hän näkee, mutta hän ei ole koskaan tiennyt, miten se polku sinne rakennetaan. Hän haluaa tulla. Hän tuli apuvalmentajaksi. Ja siitä hetkestä se päivästä yksi alkuun ensimmäiset kaksi-kolme palaveria. Hän oli vähän miettiväinen, koska hän Katso, ei... mitä tämä nuori suomalainen tämä okay. nuori suomalainen puhuu, että, että, hyökkäyspeli määrittää puolustuspeli. Peli jatkumat, kun hän oli vähän, että mikä juttu tämä on. Ja sitten kun hän osti sen ajatuksen, niin jo niinku... oikeasti sitten syvällisesti lopulla, koska vaikka se on helppo ajatus, mutta kun, jääkin, kun se sitä ei ole viljelty, niin se ei... No ymmärsin, joo, ymmärsin, jo, kyllä, ja hän, hän, hän sanoi, että voi että, niinku, että, että joka päivä hänellä niinku joku naksahtaa, ei kun tämä, siis on, näinhän se menee. Et niinku, että niin kuin, että no, siellä on monta, monta tarinaa, niinku, vaikka tämmöinen ihan simppeli, että että eihän karvauspelaaminen ole mikään yksittäinen saareke pelissä, vaan sun hyökkäyspeli määrittää, suora määrittää karvauspelaamisen. Niin se oli esimerkiksi hänelle sitä, että, mutta että, että, niin, että, eihän me voida sanoa, että karvataan. Jos me heitellään kiekkoa päätyä ja vaihdetaan, niin eihän me voida karvata. Eihän me voida. Ja tämä on se niin ku, ihan rautalanka esimerkki. Ja sitten se lähti niin ku, se tarina. vähän niin ku, pääsi sisään. Niin tämä oli sitten mulle se ratkaiseva palikka, että mulla oli todella luotettava herrasmies – Mulla oli linkki Venäjän niin joka kolkkaa plus sitten tulkki. Ja tämä ei ollut sinulta ihan pelkkään suunnitelmallisuutta, vaan siinä oli myös intuitiota. Intuitio on todella vahva. Siis mä en, mä en mun monta kertaa, mistä se tuli. Sä todella... Tämän jälkeen, kun ollut jumala. No jotain, jotain näin. Että niin. et semmoinen näin, että jotain elämässä aina ja tulee. Jo. Ja, ja tässä oli semmoinen, että tässä on nyt joku juttu. No entäs Tää... sitten, mä menen eteenpäin. Entäs sitten suhde, siinä oli sinulla käytössäsi muutamia entisiä NHL-pelaajia, siinä oli suomalaisia pelaajia. Se oliko nämä sitten tuommoisia niin kuin herran Viktoriin verrattavia tuota, palasia, tekijöitä, mitkä tekivät sinusta voittavan valmentajan siellä? No joo, ja joo, he oli sitten se tietyllä tapaa se ää, toimeenpaneva voima sitten siellä arjessa, mutta vielä sitä ennen, niin, niin tota, se vielä liittyen siihen, että halusin lähteä niinku omilla kiloilla mittaamaan valmennusosaamista toisessa kulttuurissa, niin minulla oli kolme, kolme asiaa. Ja ensimmäinen oli niinku länsimainen johtamisote. Länsimainen johtamisote oli se, minkä mä halusin tuoda välittömästi. Eli pannaan se pelolla johtaminen, se virheen noukkiminen, niin käännetäänkin kaikki tämä toisinpäin. Ruvetaan näyttää sitä, minkälaista peliä me halutaan pelata. Ruvetaan näyttää niitä, niitä esimerkiksi puolustaa yhteistyömalleja, jolla me ratkotaan paine, painekarvauksia ja tällaisia. Et ruvetaan näyttää niitä hyviä, eikä niitä, kun joku hukkasi kiekko jossain, että käännetään tämä toisinpäin. Okei, okay. ruvetaan ottaa pelaajia mukaan päätöksentekoon. Että se ei olekaan minä, minä tässä pelkästään, vaan että hei, pelaat pelaajat, hei Tomi, heitä on sanottu, että tämä ei käy siellä maassa. No. Mut Mutta väänsit. Minä <laughs> jatka, jatka, sitä. Ja tota, minä sitä ja, ja tota. länsimainen johtamisota. Sitten harjoitusprosessi. Kaikki valuu pelistä. Kaikki, niin jokainen rasaus, mitä me tehdään, valuu siitä tavasta, mitä me, miten me pelataan. Ja, ja tota, siinä kulttuurissa, niin ihminen ihmiset haluaa olla voittojen puolella. Se on, se on aivan älytöntä. Se on niin se, että... Me ilman voittoja ei tule mistään. Ei tule mistään mitään. Eikä ole selityksiä. Ei, Joo. ei Joo. ole prosesseja. Ei ole mitään. kehitetästä. sitä. Joo. Sinun pitää voittaa tänään ja sun pitää voittaa ensi viikolla. Eli rakenna se palettis niin, että sä pärjäät. Se on se juttu. Ja tota, no tämä niinku, peli- ja harjoitusprosessi, niin pois siitä, niinku, mihin he olivat tottunut, niin tämmöiseen, että, että, että niinku, jokainen harjoite on osa niinku, peliä ja, ja, tota, ja pelaajat asti, että hei, tämähän niinku, toimii. Et, et, me katsotaan videoita, jotta me suorutaan paremmin tuolla. Sama aha lähemmäs kuin Kosloville tullut. Kyllä, siitä, niin. niin. pelaajille ihan vastaava, että hei, vitsit ja toihan niinku, toi auttaa meitä onnistumaan, eikä se ole täällä antamassa piiskaa huonosta suorituksesta, vaan tämä koko valmennustiimi onkin vähän niin kuin täällä jeesaamassa, jotta tämä peli on parempaa. meillä oli tosi tarkat pelin periaatteet, hyvin simppelit, ja tota, mutta pelaajat rupes uskoa, että hei, tällähän me pärjätään. Ja niin kuin sanoin siitä, että siellä ihminen haluaa voittaa puolella, niin sitten se rupeaa kerää positiivista drivea ja yhtäkkiä ihmisillä on hyvä olla. Ja, ja tai paljon muutettiin juttuja siellä arjessa, että valmentajat kohtas pelaajia ja avaltiin kotsikopiovia ja oli henkkot palavereita ja tehtiin kaiken maailman niinku juttua. Tota, mutta rehellisyyden nimiin ekana vuonna joukkueessa oli vielä vanhan liiton pelaaja. Niinku siellä oli tämmöinen kolmen neljän pelaajan pieni Kli. ryhmittymä klikki. Ja he näkivät tämän tämmöiset, että miksi ei sanota enemmän. Ja sitten kun tuli joku tappio, niin äkkiä vähän se välimaasto meni vähän sinne. Ja sitten tuli tämä vahva puoli. Entiset NHL-pelaajat, suomalaiset, eurooppalaiset, mitkä taas piti sitä. Me vähän elettiin näin. Ja hei, häli... muutitko sinä koskaan sitä linjaa? ajattelitko, että nyt täytyy käydä vähän ärähtämässä, kun tuli esimerkiksi toinen tappio putkeen? Ää, en, no ärähdin muutaman kerran joukkueelle, joo, mutta ärähdin johdolle. Ja, ja siinä muutaman kerran soitin vaimolle, että nyt saattaa muuten olla huomenna aamulla, että tuun kotiin. Että nyt astuu semmoisen herran varpaille, mitä ei olisi pitänyt tehdä. Mutta toi täytyy ja varmaan tehdä. Kun se siihen... ehkä piti tehdä. Niin. Se piti tehdä ja muistan aamulla puhelin soi toimistolle ja tiesi, että niin, seko oli tässä. Ja oli agentti, oli tota, seuran niin johtaja ja sanoi, että mä että nyt tuli lähtö. Ja, ja tuli tilanne vaan, että Tomi että te pelaajan kanssa mitä haluat, kunhan voit, Älä koskaan muiden valmentajien edessä. Keskeytynyt sinut siinä klikkikohdassa, jatka siitä. Että niin. oli. Mm. Ja tota, se tuotti sen, että ensimmäinen kierros voitettiin 4-1. Toisella kierroksella hävittiin Agbarsille 4-0. Ja se oli itselle semmoinen, itselle semmoinen todella niin kuin pam, että mitä se tapahtuiko ja miksi kävi näin. Ja vähän kelattiin nauhaa taaksepäin Ja sitten tehtiin pelavaihdokset harjoittelua muutettiin tultiin lähemmäs sitä Sempelin vaadetta. Nostettiin ihan perus, perusjuttuja takaisin niin kuin siihen päivittäiseen niin peruskauraan. Käytettiin termiä bread and butter, eli ilman sitä et pärjää. Ja nostettiin ne siihen niihin mukaan ja, ja, tota, ja, ja lähdettiin niin rakentamaan rakentaa uudelleen. Ja kaksi erittäin niin huippuihmistä taas, Viktor Tihonov ja, ja Nikolai Kulemin entiset huippu pelaajat sain siihen ja ne, niiden herrojen niin se lojaalius ja se semmoinen esimerkillisyys ja he halus tulla – Molemmat, kun he kuuli tämän tarinan, mikä on, he halusivat tulla vielä niin kuin uran loppupuolella auttamaan niin kuin joukkuetta ja niin kuin aivan upeita ihmisiä. Niin mä sain heistä niin vahvaa johtajuutta sinne koppiin, plus nämä eurooppalaiset pelaajat. Et tota, sit mä asti, että nyt, niin kuin, nyt mennään niin kuin kovaa oikeaan suuntaan. Meillä oli tosi hieno kausi. Ja mä oon sanonutkin nyt niin jälkikäteen, että mä luulen, että, että niin tuommoisia pelaajia, henkisesti noin kypsiä, kokeneita, ää, niin sitoutuneita, niin voi olla, että mä en ikinä saa valmentaa tuommoista joukkuetta. Mennään siihen vähän myöhemmin, koska se liittyy varmaan semmoisiin juttuihin, mitkä on ollut kovia kolauksia. Mulla on vielä semmoinen yksi täsmä kysymys, mitä mä katselin tuossa haltioituneena muun mm. muassa Leijonien peliä, ja on tietysti kyse Granlundista, Mannista ja Hartikaisesta. Niin tämä on nyt todella spesifi kysymys siitä, että kun he pelaavat sitä sellaista vanhaa, hienoa summaslaista kenttätasapainoa hyökkäysalueella, niin tuota... Syötitkö sinä heille tämän idean vai ovatko pojat keskenään tätä tuota? Koska se poikkesi leijonissa, se poikkesi jopa sitten siellä sinun ufassasi ja näin. kaksi vuotta pojat pelasivat yhdessä. Joo. Ja tuota, sen ajan, kun olin päävalmentajan. Ja tuota, Manninen oli jo vuoden ennen sitä ja, ja tuota, hänen kanssa olin apuvalmentajana vähän, mutta ei oikein silloin tietysti apuvalmentajan roolissa päässyt kiinni. Ja tämä oikeastaan, tässä on niin kuin, tässä on niin kuin kaksi puolta, että näiden pelaajien niin pelaaja-identiteetit, pelaajatyypit sopii niin näin. Ja se, se, määrä, mitä pojat teki keskenään työtä, ja enemmän se oli semmoista, että vähän syttyjä, syttyjä aina siihen suuntaan, mihin ollaan menossa, ja niin auttaa heitä, niin kuin, tämmöinen, niin kuin, vähän tämmöinen pedagoginen termi kuin ohjattu oivaltaminen, niin, niin, niin oltiin ehkä tämän parissa. Ja, tota, ja, ja, ja sitten se semmoinen niin onnistuminen ruokkii onnistumista niin en missään nimessä ota siitä kunniaa, että tämä olisi valmennuksellisesti rakennettu sapluuna. Siellä on paljon poikien tekemistä, siellä on paljon valmentajan apuja, esimerkiksi Hartikaisen kanssa niitä tiettyjä liikkeitä kahdelle jäällä. Kauheema ilman maalivahtia, maalivahdin kanssa puolen tunnin pätkiä upotettiin hänen aerobista harjoittelua, hänen tämmöistä fiilisharjoittelua niihin liikemalleihin, joita se hyökkäystriio keskenään teki. Eli tämä on tämmöinen niin Tämä on, tämä on niin ehkä tämmöinen, miten mä sanoisin, että lopputulema on niin monen tekijän summa, mikä on kuitenkin, niin kuin, ei ole sattuma, vaan se on rakennettu. Mutta se on vaatinut niin kuin, niin kuin monenlaista osaamista, tilan antamista, jossain kohti vähän pakottamista, mutta se on ollut hyvin tämmöinen vuorovaikutteinen prosessi. Kuvasta, varmaan sinun aika paljon valmentajana, mutta... Varmaan koit myös ylpeyttä, kun katsoit, että se homma toimi myös leijonissa, no, vähän niin kuin okay. täältä osin että tuolta osin. Mutta mennään sitten semmoisiin, että jokaisella valmentajalla on jotain kovia opinpaikkoja. Ja ehkä me voidaan palata suoraan nyt tähän, että se KHL jäi kesken surullisista, kovista, aiheellisista syistä. Mutta listaa muutamia kovia opinpaikkoja. Ja ehkä nyt aloitat sitten siitä, että se, ehkä se liimaksikausi jäi valmentamatta. Kohalas. No joo, oikeastaan jos mennään niin kronologisesti, niin Sopii se tulee, tulee luontaisesti. Ja et, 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 tietyllä tapaa opinpaikkohan on aina, aina koko ajan ja huono harjoitus, huono palaveri, tappio. Mutta ne on semmoisia pieniä, niin kuin, mitä sä korjaat heti ja sitten sä taas sen hetken jälkeen saat niin virtaa tässä, Mutta se, että missä on oikeasti joutunut niin ehkä, ehkä tai on, on mitattu omaa valmentajuutta, omaa niin henkistä niin voimaa – sitä, että miten tässä, työssä tai tässä elämäntavassa, voi sanoa enemmänkin näin, ne on mukana. Niin ensimmäinen oli tietysti, tietysti aika, että et, et, mun kaikki, kaikki meni, lähti hyvin liikkeelle eikä mitään ja kaikki suju hyvin. Sitten tuli, tuli tämä KHL. KHL tuli jo tietoa edellisenä kesänä ja, sit siinä kohti niin kekäläisen Jampe lähti Pohjois-Amerikkaan ja, ja tota, Siinä tuli, tuli kyllä sellainen tilanne, tilanne, että me voitettiin runkosarja ja sitten hävittiin lukolle. Siinä oli oikeastaan syynä oma, oma, oma osaamisen puute siinä hetkessä. Niin oli aika nuori valmentaja. Olin todella oli. nuori valmentaja. Oma osaamisen puute, niin kuin ensimmäisenä käsi pystyy, että et, et, siinä hetkessä niin kuin sen paineen ja sen tilanteen hallinta, en luottanut niihin omiin vaistoihin. Mä olen monta kertaa niin miettinyt, että miksi ja edelleen muistan ihan kristallin niitä hetkiä, että miksi mä en tehnyt näin, mitä mä oon aina tehnyt. Miksi mä niin luotin ja annoin asioiden muka mennä. Ja tota, ihan puhtaasti valmennuksellisia hetkiä. Ja, tota, ja, sitten myös siinä hetkessä se, että, että muutama tärkeä pelaaja ja, ja tota, tietyt pelipaikat ei, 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 niin kuin, ei toiminut niin kuin piti. Ja, mutta lähtökohtaisesti mä edelleen nostan sen, että oma kyky reagoida siinä hetkessä ei ollut riittävä. Ja tiputtiin pois, ja sitten semmoinen nuoren valmentajan, nuoren valmentajan ehkä semmonen niinku suuri virhe on se, että sä hyppäät laidasta täältä laitaan toinen ja rupeetkin tekemään asioita, jotka sä et osaa, mitkä ei ole sulla niinku, niinku sun, sun työkalupakissa, vaan sä rupeet tekemään jotain muuta siksi, kun tämä ei ollut riittävä hyvä. Ja tottakai siinä on ulkoinen paine ajaa sut siihen ja se oma niinku ö, kypsymättömyys ja se oma niinku, huono olo ja se, että sä haluat tehdä asioita paremmin. Ja hyppy toiseen laitaan ja sitten niinku mitä tehtiin ja näin, niin ei ollut siinä vaiheessa itsellä kykyä, niinku taitoa rakentaa voittavaa joukkuetta. Että niinku väärillä kriteereillä, hyviä pelaajia, hienoja ihmisiä eikä siinä mitään, mutta niinku itse en löytänyt niitä palikoita. En ajatellut sitä tarinaa niin kuin ehkä nyt ajattelen. Ja sit vaikea syksy, tämä KHL, siinä ympärillä koko ajan, kuka pelaa, kuka ei, kuka lähtee, se vaikeus. Kuka valmentaa, kukaan valmentaa. ja Kuka ja, valmentaa ja, mulla oli siinä he, hetkessä, oli niinku, tietyllä tapaa, tapaa tota, kanssa oli jatkopuheita jo syksyllä ja, ja näin. Ja sitten tiedettiin, että tulee toinen valmentaja pää, päävalmentajaksi, siltikin oli. Ja, ja sitten joulukuun 16. päivä ilmoitettiin, että nyt Tomi, homma loppu tähän. Ja oltiin muistaakseni siellä seitsemän. Et kuitenkin ihan niinku kaikki auki. Ja ja mä koko ajan uskon, että tämä tästä lähtee. Me tästä saadaan vielä niin väännettyä. Tää. Mä olin koko ajan palannut vähän niinku takaisin sinne mukaan, tai epäonnistumiseen, mutta niihin, millä me voitettiin se runkosarja. Ja tota, mutta sitten se loppui niin se hetki, niin se on niin yksi semmoinen niin todella iso, miettii sitä koko kuviota, että mihin se sitten päättyi ja minkälaisia valintoja itse teki sen matkan varrella ja miten. Niin se oli semmoinen niinku, niinku pysäyttävä hetki. Ja, ja Tota niin, niin, no. Mä sanon tähän väliin, ja sitten jos ajatellaan, että aina jotain voi oppia, niin sanoit, että Ufassa et tehnyt sitten tätä äärestä toiseen. Niin ehkä sieltä... Iso oppi. Kyllä. Kyllä todella iso oppi. Ja no sitten, sitten tuli vähän lastarin päälle peli kanssa ihan toisenlaiseen juttu Ja aivan niin joku semmoinen ihme visio, että tehdään neljä vuotta ja... Neljä vuotta ja täysin ammattilaismaailman vaatimus, että sun pitää pyörittää sitä pientä pyörää, että sä voitat, että sä teet riittävän tuloksen, mikä ammattilaismaailmassa pitää tehdä, joukkueen pitää voittaa. Ja sitten sulla on koko ajan se iso pyörä, sä rakennat sitä huomista. Ja tämä vähän jäi, pantiin hyviä kokeneita pelaajia pois pärssistä ja, ja, ja tota, no nimenä esimerkkinä pärssinen. Tällaisia, ketkä oli tehnyt pikkara, kuitenkin Aran kanssa sen hyvän tuloksen. Hyviä liikapelaajia, perusliikapelaajia. Kaikki pois ja sitten tuli hakulista ja pyörnistä ja tämmöistä ja, ja tota, kovaa harjoiteltiin ja mentiin vähän niin kuin, että, että, se mun, että nyt täräytetään näin ja no sitpä ja sitten tapahtui taustalla kaikenlaista ja mä aistin siinä joulun talven aikana ja, ja tota, se, se, lähti vähän elämään omaa elämänsä siellä ja sitten tuli kevät ja homma päättyi, niin se päättyikin niin se jokeri ja tämä oli kaksi ihan erilaista niin päätöstä. Että, että sitten mä mietin, että no, tähänkö tämä nyt niin päättyy. Kuinka sit on että... ne sitten yhteen? Niin, että et, niin. et mitäs nyt, että mihinkäs mä tästä seuraavaksi ja, ja tota, onko vielä koutsihommia ja mitä tässä pitäisi tehdä. Ja silloin oli kyllä, niin kuin voin sanoa, että tuntuu aika pieneltä. Ja tota, ja. ja Tuntui Oliko aik... muuten siinä Lahdessa, sä, sä palasit ikään kuin kotikaupunkiin ja mahtoiko siitä johtua, että sulla oli usko siihen, että täällä sä saat aikaa, että sitä pientä pyörää ja jatkuvia voittoja ei tarvitse pyörittää. Et sen takia niin kuin no. siihen jonkin semmoiseen, että tehdään neljä vuotta. En tiedä. Se oli... Vaikuttiko se, että sä menit sinne olla, oli sopimus oli 2 plus 2 ja kaikissa puheessa puhuttiin siitä, että nyt muutetaan tämä koko, koko niin juttu, miten se oli pyörinyt siihen asti että tota, et tavallaan ulkopuolelta kokeneita pelaajia. Ja mä no jotenkin siinä semmoisessa, niin jotenkin siis ihan täysin, ei ihan täysin sata prosenttia oma vire. Että se voi lähteä ammattijoukkojen valmentajaksi pitämättä huol huolta tästä hetkestä. Ja. Ihan omaa semmoista niin lapsellista sinisilmäisyyttä. Ja tota, mikä vieläkin harmittaa. No, no sitten taas, että joku asia, mikä ei onnistu, niin sit, tai että yksi ovi, kun menee kiinni, niin monta aukeaa. Ja tilanne oli se, että sitten meni siinä, minulla oli välillä se sopimus, se meni konkurssiin, apuvalmentajan sopimus ja sitten viime kädessä oli tilanne se, että minulla oli kolme sopimustarjousta ja, tota, ja, ja, 20 minuuttia meni deadline, minkä olin niistä niin ajatellut, että, että, et ehkä toi, niin sitten napsahti tämä ufa. Sitten tuli et sit yhtäkkiä niin taas kolme ammattisopimusta ja tota, no sitten lähti tämä ufa, ufa tarina käyntiin ja, no sieltä tulee sitten se kolmas iso, iso, juttu, että et, et Siinä oli, oli, tämän koronan vuoksi ja maailmantilanteen vuoksi niin matkustaminen oli hankalaa. Olin tosi paljon siellä yksin niin päävalmentaja ja, mikä tietyllä tapaa on hyväkin, koska se on niin, niin kovaa matkustamista, aikaerot, se työmäärä. Totaalista. Niin, niin Totaalista. Se on niin kuin, että taas se opetti sen, että jos, jos päävalmentajasopimuksen ammattilaisjoukkueeseen tekee, niin kyllä se elämästä aika paljon elämässä monelle asialle sanot, että ei vaan voi. Että et sä heität itse niin ja perhe siihen tiettyyn tilaan. No, niin, et tietyllä tapaa kaksi vuotta. Ja mä olin niinku miettinyt, että kolmessa vuodessa mä uskon, että me saadaan tämä homma niinku muutettua niin, että me menestytään. Ja saatiin oikeita pelaajia ja kaikkea. Ja no sitten sit tuli tämä viimeinen kevät ja se oli kuin niinku, sit niinku veitsellä leikaten niinku stop. Ja, ja tota, pelaajat lähti ja kausi loppui ja minä lähdin, ja se loppui siihen. Niin jotenkin se, että sä oot rakentanut niinku semmoista tarinaa ja, ja, miten sitä kuvaisi, että teosta, taideteosta. Ja sitten sit yhtäkkiä sulta niinku joku nykäisee sen tuosta edestä pois ja sanoi, että sori, mutta tämä loppu tähän ja sä lähdet johonkin tonne ja joku muu jatkaa täällä. Niin sitä ei salkuun niinku tajunnut, että että tapaa oli onnellinen, että sieltä pääsi pois ja pääsi perheen pari ja kaikki meni sillä tapaa niinku, ihan niinku asiallisesti. Ei voi sanoa, että hyvin, mutta asiallisesti. Ja sitten kun tuli se tuska ja hätä siitä, että mä en, mä en ehkä ikinä pääse tuohon tilanteeseen. Et, et, et kaikki askelmerkit suunta siihen, ja mä olin niinku tietyllä tapaa elämäni tunteessa liekissä siitä, se luottamus, se vuorovaikutus niinku joka suuntaan, että tästä tulee hyvä. Ja sitten kun se otetaan tuosta, niinku, se loppuu, niin että no mitäs nyt? Et vähän niin kuin jos mä tällä niinku kiteytän, että mikään ei tunnu miltä. Niinku, et kun se on no, totaali elämä, ni niin, niin mikään ei tunnu oikein niin miltä. Semmoinen olo. No sä jotain ulkopuolista apuakin tai jotain tämmöistä, vai oletko itse käynyt päässä tätä läpi tätä koko vyyhteä? Koska kyllä mä saan kiinni tuosta tunteesta, että kun se jää ikään kuin se taidetta, sitä ei julkaista koskaan. Mm, itse tiedät, että se, se on hyvä. Kyllä. Ja Miten pääsit siitä eteenpäin? Siis? No ihan, ihan tavallaan perus niin arkeen kiinni ja perheen kanssa ja lasten kanssa. Ja, ja kyllä, tossa niinku tietysti niinku, pitkiä kävelylenkkiä heittänyt, niin miettinyt, no, että et, no okei, se oli se yksi juttu. Mutta mikä, mikä sitten kuitenkin, jos tässä elämässä pistetään asioita niinku, puntariin ja, että mitkä tässä on arvokasta, niin ei se sitten kuitenkaan ole se ykkönen. Et se antaa vähän niinku, semmoista niinku, inhimillisyyttä, että no tämä oli kuitenkin tämä. Mutta sitten se on semmoinen... Niinku, tuossa kun katsoo, vähän live että miten se Ufa pelaa, niin, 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 tota, tällä hetkellä ja näin, niin, niin kyllä sympatia on sinne sitä organisaatiota. Mutta vähän syö sisältä ja lipeä ei, lailla. Ei, eikä ihan vähäkään. Joo. kyllä, se, kyl se, ja tietyllä luulen, että tämä 20. juttu on ihan hyvä tässä, koska, koska tota, tuli kauhea tuska syksyllä, kun sarjat lähti pyöriin. missä mä olen? Miksi mä en ole siellä niin nyt pillin kanssa ja, ja vaihtoehtiossa ja flapillä ja näin, Miks, miss, missä mä oon, että mä oon täällä kattelen katsomossa ja mä ihan, että mulla on mitään merkitystä täällä mun työllä. Pelikansista sanoit, että se oli pikkusen laastari jokereiden jälkeen, mutta tämä ei ole ehkä kuitenkaan laastari. Tää on, on niin a... eri tyyppi. Niin, ja tämä on ainutlaatuinen tapahtuma. Että mun arvio mukaan, mennään vielä siihen, että miten päädyit sitten ottamaan tämän kontollesi päävalmentajalle nuorissa leijonissa. Nimittäin mä ajattelen tässä niin, että sun markkina-arvo kuitenkin oli äärimmäisen korkea. Ehkä niin kuin henkisesti itse ajattelin, että sinut löydetään jonkun liikajoukkueen tai eurooppalaisen joukkueen päävalmentajan pestistä, mutta ei. Päädyit kuitenkin nuoriin leijoniin. Mun mielestä liitto voitti tässä. En sano, että et sinä voittanut, mutta et ehkä nyt et mitannut kaikkea sitä ulos, mitä siellä ufassa saat aikaiseksi, mutta kerro, että miten päädyit tähän ratkaisuun? No oikeastaan se, se varmaan tuli taas monen asian summa ja just tämä, että viisi vuotta ulkomailla ja, ja aina, aina ajatellut, että niin kuin nuorten leijonien niin päävalmentajuus ja se tapahtuman niin kuin johtaminen, niin yhdessä tietysti muun valmennustiimin kanssa niin on, on, on huipputapahtuma ja, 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 siellä haluaa olla mukana. Ja, ja tota, sitten se, että niin kuin paluu kotiin, vähän eri, eri rytminen työ, eli ei ole koko aika menossa ja näin, että on aikaa myös olla kotona ja perheen kanssa, niin se oli, se oli ehkä se isoin juttu kuitenkin, että et mielekäs työ – ja kuitenkin voit tehdä pääosin sitä kotota, niin se oli semmoinen niin tähän väliin, että ei missään nimessä sano, että voi niin ottaa happea, mutta siitä happea, että sä et ole koko ajan niin polttopisteessä joka toinen ilta. Ja niin siinä maailmassa, että jos kaksi häviät, niin sitä alkaa jo niin joku koputtelee ove, että niin nyt ei enää kauhean montaa kärsit tulla. Niin, niin, niin tuota, varsinkin kun organisaatio on menossa eteenpäin, niin, etiäpäin, niin tuota, ehkä se oli se, ja sitten, niinku kuin mä sanoin, kyllähän leijonat on tällä hetkellä, jos ajatellaan niinku brändiä ja näin, niin kyllähän se on kunnia kuulua pistää verkkatakin päälle, missä on leijonalogo, niin, niin, niin eihän sitä käy kiistäminen. Niin oikeastaan se, ja sitten vähän sen jälkeen niin itse vasta rupesin miettimään, että mitäs kaikkea tässä nyt tulikas sitten pöydälle vaihtoehtoja. Mä Onko tullut pikkuhiljaakin olla... tässä niinku lisää. Joo, kyllä niin. on tullut. Ja, joo. Ja mutta ei varmaan ehkä käy niin kuin Kari Jaloselle, että Kari Jalonen napattiin sitten tuonne Tsekin no Mut ei. Mä, että... mä sanon tästä vain sivusta, että mä ajattelen, että näitä liiton pitäisi siinä kohtaa myös sitten ymmärtää, että jos, jos sinulle tulee merkittäviä tarjouksia, että vaikka hoidat nyt yhdet nuorten nämä kisat, mutta tämä on vain minun tämmöistä ääneen ajatteluani. Niin. Kyllä, kyllä. Ja tietysti tässä, tähän työhön liittyy tämä 20 projektit plus sitten tämä isommassa kuvassa niin muiden auttaminen ja, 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 siinä on myös tärkeä on tietty jatkuvuus ja, jatkuvuus ja semmoinen, että asioita viedään eteenpäin. Ymmärrän myös sen, ja, mutta niin kuin tässä kaikki tiedetään, niin nämä on suunta ja toiseen nämä jääkiekkovalmentajan työt, niin ne loppuu ihan yhtäkkiä, sitten yhtäkkiä joku alkaa, että et, et. kyllähän nämä niin kuin Ja ufan suoritus sinulta ehkä takaa sen, että jotain alkaa jatkossakin, että siinä mielessä olet varmaan hyvällä puolella. Mutta kun olet nyt tullut sieltä idästä tänne Suomeen, niin otan vielä tähän loppuun semmoinen kiteytys, että millä tämä näyttäytyy, tämä suomalaisen jääkiekkoilun tilaa tällä hetkellä? Oikeastaan jo vähän puhuttiinkin siinä aikaisemmin, mutta kyllä minä, niin kuin, tuloksethan on, niin kuin mainitsin aikaisemmin, on todella kovia ja hyviä, ja kyllähän huippujääkiekko tällä hetkellä niin, niin Suomi lähtee ihan jokaiseen jääkiekkootteluun pelaamaan voitosta, kun puhutaan, että leijona pelaa ja on se melkein niin ikäluokka mikä vaan, niin se kertoo siitä, että miten tätä työtä on, on tehty ja miten niin maajoukkovalmuus, seuravalmennus on tehnyt yhteistyötä, niin se on, niin sitä on todella hieno katto. Se, että kärki menee kovaa, mutta edelleen mä oon aavistuksen huolissaan sen kärjen takana tapahtuvasta niin niin tekemisestä. Se, mä en puhu, että valmentajat tekisi huonoa työtä, ei päinvastoin, vaan että minkälaisen aineksen kanssa, kuinka motivoituneiden ja tavallaan liikunnallisesti valveutuneiden urheiluun, sitä kautta jääkiekkoon tähtäävien niin nuorten kanssa tehdään töitä. Että, yhteiskunnassa on paljon asioita, mitkä mahdollistaa ja äkkiä mulle ja helposti. Ja kuitenkin puhutaan It, ihan huippurheilijan polusta, niin, niin se vaatii sitoutumista, sitkeyttä, niin kuin pitkä, pitkä kestosta työtä. Niin, niin, mun mielestä sen perässä tässä vähän itse ja mä luulen, että ne on vähän isompia kysymyksiä, mitkä sitten, mitä ehkä parantamalla me myös mahdollistetaan myös 50 vuoden päästä se leijonan menestys. että. Et, et. No minä teen tätä kalenteriohjelmaa niin myös muiden lajien tiimoilta, niin tästä saattaa nyt, ja olen kuitenkin tietysti toisaalta tiedetään lätkäjätkä, sinä olet lätkäjätkä, saattaa olla lätkäjätkälle oltu kysymys, mutta onko suomalainen jääkiekko oli jo liian suuressa asemassa Suomessa? Onko se pois jo mahdollisesti muilta lajeilta vai pitäisikö muiden lajien ehkä niin oppia jotain lätkältä? Onko täällä kasvuntilaa edes muille? Jos ollaan hetki, kriittisiä sen tämän no, no kriittisesti, jos katsotaan, niin kyllähän, niin kuin, jos katsotaan harrastajan määrää, niin kyllä jääkiekko vetää tällä hetkellä. Ja se on muuta lajilta pois. Se on tietysti omien lasten kautta vähän nähnyt muitakin harrastuksia. Näin, niin kyllähän jääkiekko tällä hetkellä se vetää ja se johtaa. Ja niin se on se, mikä vie tietysti. Ja, ja tota, jääkiekon näkökulmasta, niin, niin totta kai ää, urheilulliset perheet. Ja jos urheilulliset perheet tuovat lapset jääkiekon pari, niin silloin ollaan jo pitkällä. Niin, se on ja, kokonaisvaltaista liikuntaa koko Suomelle tavallaan. Kyllä, ja, ja tota, siinä mielessä niin niin laji-ihmisenä, ja toivon tietysti suomalaiselle jääkiekolle kaikkea hyvää, niin on siitä, siinä mielessä katsoa sitä hyvällä, ja jääkiekko saa olla onnellinen, että ne perheet tuovat lapsia, koska ne mahdollistaa sitä, mutta sitten taas ehdottomasti niin isossa kuvassa on pidettävä huoli myös muista muista lajeista, että ei voi, ei voi niin sanotusti ylpistyä ja, ja ruveta liian jääkiekkojohtoisesti tekemään niin isoja päätöksiä niin yhteiskunnallisesti ja näin, että, et, et mun mielestä niin kaikki huomioon ottaen, mutta tota, media, medialla on myös iso valta ja tota, niin, niin näihin ja, ja, miten asioita nostetaan esille. Ja, ja tota, mutta mun mielestä niin tavallaan kiteytettynä, niin jääkiekkoihmisenä, niin kyllähän se on hienoa, että, että parhaat, ja lahjakkaammat lapset jossain kohti melkein hakeutuu jäikäkon Mitä Tomi Lämsä sinä ajattelet siitä, että meillähän on Suomessa tämä niin kutsuttu meidän peli. Se on yhteinen peliidentiteetti. Jukka se leijonat pelaa sitä. Liikassa lähes joka joukkue pelaa sitä. Mä oon katsonut ANSM-sarjaa sielläkin jossain määrin pelataan sitä. Jopa Mestiksessä me pelataan tällä hetkellä. Onko se yksinomaan vahvuus? Onko siinä jotain sudenkuoppia? Ja jos aloitat nyt maajoukkueen, nuorten leijonien päävalmentajan näkökulmasta kommentoimaan tätä, että mitä se tarkoittaa sinun työsi kannalta, että meillä on tämä meidän peli, yhteinen peliidentiteetti. No, tästä tämänhetkisestä positiosta, jos, jos asiaa arvioidaan, niin se on ehdottomasti vahvuus. Miten? Eli kun pelaajia tulee eri seuroista, on se sitten, sitten mistä tahansa päin Suomea, niin, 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 niin terminologia on välittömästi sama. Kaikki lähtee, kaikki lähtee tietyllä tapaa samalta sivulta. Puhutaan, puhutaan kiekolla vaihtamisista, keskialueen träpeistä, kontrollilähdöistä. Kaikille syntyy välittömästi kuva asiasta, missä mennään, niin päästään merkittävästi nopeuttamaan asioita. Saadaan, saadaan pelaajat samalle sivulle, jonka jälkeen ruvetaan valmentamaan pieniä yksityiskohtia, kuinka meidän joukkueessa tämä asia toteutetaan – Eli, eli suunnaton vahvuus ja tämä tämmöinen niin kuin valmentajien yhteistyö, niin se niin kuin mun mielestä konkretisoituu tässä. Ja se on niin kuin ehdottomasti esimerkiksi meillä kisoihin lähdettäessä niin, ja jo aikaisemmissa turnauksissa, niin, niin, niin tota, se on tullut kyllä tosi voimakkaasti esiin. Ja siinä me ollaan niin kuin jopa kaksi-kolme askelta vastustajaa edellä. Ja tota, no sitten taas, jos miettii, että no mitä se tarkoittaa nyt, kun on itse tullut ja ruvennut katsoa katso liikaa, aata mestistä enemmän, enemmän täällä ja joukkueet pelaa hyvin, hyvin, niin kuin, Saman tyylisesti, niin, niin joskus tulee mieleen se, että, että kuitenkin tämä pelin kehittyminen vaatii sitä, että uskalletaan ottaa askeleita vähän eri suuntaan ja uskalletaan vähän kokeilla ja uskalletaan myös epäonnistua. Ja taas sieltä löytää niin kuin voimaa mennä, mennä eteenpäin ja, ja, ja peli nopeutuu koko ajan ja, ja tietyllä tapaa pelaaja aines vähän vähän muuttuu tulee edelleen ja edelleen urheilullisempaa ja taitavampaa ja mikä mahdollistaa taas tiettyjä asioita, vauhtierojen hyväksikäyttämistä ja tällaisia. Ja tota, niin se, että kun kaikki menee vähän saman muotin mukaan ja ollaan niin kuin sam, saman, hyvin samantyyllisessä niin niin harjoitepankissa ja, ja, ja näin, niin itse ainoastaan mietin sitä, että et, et kuka uskaltaa lähteä tästä valtavirrasta Uskalta, sinä. pois. Tämä no, asia voi olla vielä esissäkin. No se, kyllä, kyllä mm. joo, ja mä luulen, että, että, että itse olin tuolla, tuolla niin sanotusta jääkiekko-umpiossa viisi vuotta, eikä ollut, ollut niin sitä. Totta kai suomalaisia valmentajia, kenen kanssa tein enemmän yhteistyötä, mutta oli jotenkin niin kuin, oli rauha – tutkia ja hakea jotain uusia kulmia, niin menestyä KHL. ja mä luulen, että, että – että, että, että et seuraavan kerran, jos se kun toivottavasti saa mahdollisuuden ammattilaisjoukkoita valmentaa niin, niin, ehkä siihen jotain nyö, nyössä ja tulee. Eikä vähän päälle siihen. Vähän ja, päälle niin. ja mitään ei pois. Siellä on niin vahva ruoto, niin kuin, niin kuin, ruoto, niin kuin, vähän tämmöinen menestysresepti on olemassa. Ja, ja niin kuin, ei kannata lähteä niin kuin, hämmentämään hämmentämisen vuoksi, mutta siihen tiettyihin pelin vaiheisiin, mitä, mitä tämmöinen nykypäivän pelaaja-aines – mahdollistaa, niin kyllä mä luulen, että ehkä kisossakin tulee jo näkemään tiettyjä tämmöisiä jatkopainepelejä. Ja, ja, ja et, et vähän vähän semmoisesta ihan teoreettisesta, niin vähän ehkä astutaan aske siihen semmoiseen joissain pelin vaiheessa, jossa myös luodaan tämmöistä kiireen tuntua ja tehdään pelin tämmöistä hallittua kausta, niin jopa semmoista pienen kaukalun ideologia on ehkä, ehkä luvassa. Nyt suuri kiitos, että kalenteristasi löytyy aikaa urheilukalenterista tälle haastattelulle. Toivotan sinulle ja nuorille leijonille sinne vuodenvaihteeseen hyvää menestystä. Mutta kun kalenteri hengessä ollaan, niin mihin Tomi Länsä, Lämsä, suuntaa tästä nyt välittömästi sitten? Mennetkö jääkiekon pariin? Välittömästi jääkiekon pariin rakentamaan vuodenvaihteen turnoista valmentajien kanssa. se on seuraavaksi kalenterissa ja sitten liikautteluiden seurantaa loppuviikko. Hyvä. Kiitos, lämmin kiitos tästä haastattelusta. Kiitos.